Sisäistä lasta vahvistava harjoitus. On paljon asioita, joita kannamme sisällämme. On paljon tunteita, joita on jäänyt käsittelemättä. On paljon asioita, joita on tapahtunut, mutta muistimme on vajavainen. On paljon sellaisia tapahtumia, jotka olemme siirtäneet syrjään erinäisistä syistä. On paljon tapahtumia, joita olemme kantaneet mukanamme koko elämämme. On paljon asioita, joita emme osaa saada esiin ilman apua. Tarvitsen apua. Sinä tiedät totuuden. Olet ainoa, joka tietää minun totuuteni. Ole kiltti ja auta minua vapautumaan niistä tulevien kirjoittamisten avulla. Ole kiltti ja uskalla olla kanssani tällä matkalla, joka ilman sinua on kovin yksinäinen. Kaipaan sinua elämääni. Vain sinä, ei kukaan tai mikään muu pysty tuottamaan sitä täydellistä onnea, mitä elämääni tarvitsen. Auta minua paranemaan. Auta minua tuntemaan ja tietämään totuus itsestäni, ympäristöstäni ja yhteisestä maailmastamme. On tärkeää tietää totuus, koska totuus vapauttaa. On tärkeää olla rehellinen ja kohdata ne tunteet ja asiat, joista emme ole uskaltaneet puhua. Rehellisyys on tärkeää. Rehellisyys on askel puhtauteen ja kauniisiin asioihin. Elämä on siten helppoa ja vaivatonta. Kohti vapautta liplattavien laineiden syleilystä saamme voimaa tehdä niitä asioita, joita varten olemme olemassa. Ota minua kädestä. Minun käteni on tässä. Auta minua kuulemaan ja voimistamaan rakkaudellista ääntäsi. Anna sen kuulua selkeästi kaiken melun keskeltä samalla, kun annat melun hälvetä taka-alalle. Olen valmis. Haluan kuunnella sinua. Anna minun olla sinulle vanhempi, turvallinen syli, jossa voit päästää irti huolistasi ja murheistasi. Sinä olet sydämeni. Kiitos, että olet ohjannut minua näin pitkään. Pyydän anteeksi, etten ole aina osannut kuunnella. Kiitos, että autat minua. Olen oikein kiitollinen sinulle. Olen ollut hyvä ja paha. Tunnen syyllisyyttä monesta asiasta. Ensin on kuitenkin käytävä läpi ne asiat, joihin en ole voinut vaikuttaa. Asioilla on järjestyksensä.
Tiedät täsmälleen, että mikä järjestys on minulle paras. Kiitos, että autat minua ottamaan vastaan kaiken tarvitsemani ja läpäisemään elämän kolhiman kuoren. Kiitos, että kerrot minulle ajatuksesi, huolesi ja murheesi. Minä kuuntelen sinua. Olet turvallisessa paikassa, eikä kukaan satuta sinua. Sinä olet täysin turvassa. Voit kertoa ajatuksesi täysin avoimesti. Ota ne vastaan sellaisina kuin ne ovat, tunteina ja ajatuksina. En moiti, enkä kiusaa. Kuuntelen sinua ennakkoluulottomasti ja avoimin mielin. Olen pelkkänä korvana. Lapsi sisälläni, tunnistan sinut. Tiedostan sinut. Anna minulle merkki olemassaolostasi. Pyydän sinua kertomaan tarinasi. Lapsi sisälläni, rakastan ja arvostan sinua ja kaikkia kokemuksiasi.